Hei, kato. Tässä on tämmösiä domino. Ootko sä nähnyt tämmösiä? Ei. En mä oo tommosia nähnyt. Joo. Joo. Ja kato tässä. Niin. Joo. On tämmösiä yksittäispakkauksia. Aika jännä. No, ei oo ympäristön kannalta kovin hyvä. Niin. Tää on tämä hienoa, tämmösiä dominoja. Mm. Mä otan yhden dominon tai kaksi dominoa. Näin. Ei tarvitse ostaa koko sitä laatikkoa. Vai heti rupesi tekemään mieli. Joo, nam nam tekee mieli heti, kun päästiin vähän lähemmäksi. Missä se? No nyt. Missä sä oot ollut? Nyt alkaa nimittäin Ben TV. Joo. No kato, tuolla on semmosia uusia dominokeksejä, jotka on pakattu semmosia yksiöpakkauksia, niin mä olin niitä ihmettelemässä. Moi. Ei ole kuulkaa helppo olla tänä päivänä oppostiossa. Talous kasvaa, työttömyys vähenee, työllisyys paranee. Myös pitkäaikaistyöttömien ja nuorten työllisyys on kohentunut. Kaiken kaikkiaan 10 000 uusilla työllisillä ihmisillä. Ja nyt hallituksen kehysriihessä, niin sielläkin tuli lisää hyviä uutisia. Hallitus edelleen vahvistaa työllisyyden parantumista, mutta sen lisäksi tekee kohdennettuja toimia köyhyyden ja esimerkiksi köyhien lapsiperheiden auttamiseksi. Sen lisäksi kehysriihessä annettiin kuulkaa kovaa kyytiä lastenraiskaajille ja muille rikollisille. Kuitenkin oli tärkeää, että talouspolitiikan suuri linja, Petteri Orpon työn linja, vastuullinen talouspolitiikka piti pintansa, sillä ajatelkaa, vaikka meillä on näin hyvä talouden kasvu, niin silti vielä ensi vuonnakin valtio velkaantuu ehkä noin 1 000 000 000 edestä. Haluaisitko sä nyt vielä sanoa jotain? Joo. Tässä vaikeassa tilanteessa näyttää siltä, että oppositiolle kelpaa ihan mikä vaan oppositiopolitiikan välineeksi. Nimittäin eilen torstaina eduskunnan kyselytunnilla ne lähti lietsomaan kansalaisten levottomuutta lisää tällaisessa väärinkäsityksessä, jossa on syntynyt mielikuva, että liittyen tähän sote-korvausjärjestelmään, niin sanottuun kapitaatiokorvaukseen, ihmisiä ja jopa ihmisarvoa oltaisiin pisteyttämässä, oltaisiin tekemässä jotain uutta rekisteriä ja oltaisiin jotenkin holtittomasti levittelemässä ihmisten todella henkilökohtaisia ja herkkiä terveystietoja. No tietystikään mitään tällaista ei olla tekemässä, vaan kuten Ben TV:n katsojat jo vuosi sitten ainakin saivat tietää, niin tässä uudessa kapitaatiokorvausmallissa ei oteta huomioon pelkästään ihmisten ikää, sosioekonomista asemaa, sukupuolta, vaan myös sairastavuus. Ja näin pyritään juuri sellaiseen tilanteeseen, että kellään ei olisi houkutusta saada asiakkaiksi vain sellaisia 2-5 kovakuntoisia, maratonia juoksevia, perusterveitä työssäkäyviä ihmisiä, vaan myös monisairaita, iäkkäämpiä ja muulla tavoin erilaisia potilaita. Ja juuri tämä kapitaatiokorvaus, jossa sairaanhoitamisesta maksetaan tietysti enemmän kuin terveenhoitamisesta, juuri siitä tästä järjestelmästä on nyt kyse. Mutta vielä kerran, ei uutta rekisteriä, ei ihmisten pisteyttämistä tai ihmisarvon mittaamista, eikä mitään tämmöisten sensitiivisten tietojen levittelemistä tai vuotamista, vaan mistä on kyse? Tilastollisin menetelmin, tieteellisin menetelmin, vähän kuin vakuutusmatematiikassa tai kuntien valtionosuuksissa, luodaan maksukriteerit, joissa otetaan huomioon myös ihmisten sairastavuus. Nämä tiedot ovat olemassa olevissa rekistereissä. Näitä tietoja käyttää viime kädessä Kela. Ja Kelallahan on erittäin tiukka vaitiolovelvollisuus, erittäin raju tietosuoja, koska jokaisesta meistä on jo nyt Kelassa monenlaista sensitiivistä tietoa. Ei muuta tällä kertaa. Moi! Moi! Munkin puolesta.